ja takaisin kotimaahan. Veneiden nosto vedestä talvisäilytykseen käynyt kiivaimmillaan. Yhä suuremmat ja teknisemmät veneet vaativat paljon lämmintä säilytystilaa ja erikoistunutta huoltoa. Talvitelakoinnista on tullut iso bisnes ja kysyntää kasvattavat myös venäläiset veneilijät. Tämän kokoluokan veneitä nousee yhä useammin Kotkan kantasatamassa maihin. Suurimmat alukset ovat 20-metrisiä ja painavat 100 tonnia. Tällaiset veneet eivät talvehdi ulkona pressun alla. Niin paljon elektroniikkaa, jalopuuta ynnä muuta sisällä, niin paljon mieluummin sisällä. Samoin kaikki vesisysteemit ja muut ei tarvitse erikseen ruveta tyhjentelemään sen takia, että olisi jäätymisvaara. Venealan keskusliiton Finboatin mukaan veneiden talvitelakointi ja huolto on alan nopeimmin kasvava liiketoiminta tällä hetkellä. Lämmintä hallitilaa tarvitaan enenevässä määrin, sillä Suomen rannikolla liikkuvien veneiden koko kasvaa ja määrä lisääntyy. Veneiden omistajat jättävät usein myös nostot, laskut ja huollot alan yritysten hoidettaviksi. Tietysti työn jälki pitää olla erittäin siisti, koska veneet on tehty. Veneet on arvokkaita ja niissä ei saa näkyä varsinaiset korjauksia ja huollon jäljet ei saa näkyä niissä. Kotkan ja Haminan seudulla bisnestä kasvattavat venäläiset veneilijät. Monet pietarilaiset veneet tuodaan talvehtimaan Suomeen. Kotkassa Yacht Store rakentaa ensi kevääksi uuden suuremman säilytyshallin ja naapurikaupungissa Haminassa ollaan samoilla apajilla. Summaan Googlen palvelinkeskuksen vastapäähän on alettu rakentaa veneiden talvisäilytykseen ja huoltoon erikoistunutta palvelusatamaa. Sekä ihan pelkästään säilytykseen, mutta myös tällaiseen, jossa venäläinen hankkii veneen täältä, käyttää sitä täällä sekä ajaa täällä, niin tämän tyyppiseen konseptoituun toimintaan niin on paljon kiinnostusta ja hintapolitiikka kiinnostaa myöskin venäläisiä yhä enemmän. Paikallinen ammattikorkeakoulu seuraa tiiviisti, millaista ammattitaitoa tulevaisuudessa venealalla tarvitaan. Jo nyt on tarve yhä erikoisemmille palveluille. Talvitelakalla voi laitatuttaa uusiksi vaikka veneen sisustuksen, eikä kesälläkään venettä tarvitse välttämättä ajaa itse. Heillähän ei välttämättä ole kauhean paljon veneilykokemusta kuitenkaan loppupeleissä. Ja myös halutaan sitten sellaisia kapteenipalveluita ynnä muita, mitkä ei ehkä pienemmissä veneissä tule vastaan.